No niin, hello Farming Simulator Suomen jäsenistö, kanavan tilaajat. Elikkä tänään sitten oli E3 messut ja Farming Simulator julkaisi siellä uuden pelivideon, pelin trailerin, jota nyt on katsottu tuolla netissä, en nyt muista 100 tasa tarkkaan montako kertaa, mutta olisiko ollut 21 miljoonaa kertaa muistaakseni jotain tämmöistä. Ja katsotaan sitten vähän nyt mitä tämä uusi, mitä nyt on julkaistu tästä vähän uutispätkää. Eli kesäkuun 12. päivä ja noin. Elikkä nyt sitten, niin kuin videosta jo on nähty, niin John Deere saadaan farmiin ja normaalit vakiokoneet, mitä siellä nyt on ollut tähän asti muutkin, niin löytyy Kase, New Hollandi, Challenge, Bandit, Matthew Ferguson, Valtradeutsfar, Krone ja monta muuta. Ja sitten vielä tämä John Deere John Deeren ikoni 8400R. Ja mitä sitten, anteeksi tämä kauhea taustahälinä mikä täällä on. Olisi pitänyt säästää tämä videon tekeminen myöhempään, mutta nyt ei pysty. Intoa piukas. Niin Farming Simulator 19. Uusi Amerikan, Euroopan. Joo. Ja sitten kasveja. Tähän mennessä mitä ilmoitetaan tulee 2 lisää, eli puuvilla ja kaura. Ja livestock pysyy samana. Siat, lehmät, lampaat ja kanat. Ja sitten uutena tulee hevoset ja niillä pääsee ratsastaan. Jiihaa! Siinä päästään leikkiin. Jenkeissä länkkäriä. Jee. Inkkaria. Jee. Ja sitten palataan takaisin päiväjärjestykseen. Elikkä John Deere. Tossa sitten löytyy Fentitä tulee toi musta pöymyri. Ja heitetään nyt sitten vielä tästä tää traileri tähän loppuun. Niin, se sitten heitti pois sen päältä, mutta ei mitään, otetaan se pelileikö vielä tähän. Tosta katsotaan näin, tai pelileikö tää traileri. Traileri näyttää erittäin hienolta. Erittäin realistisen näköinen maisema. Verrattuna 17. traileriin, 15 traileriin, niin suurin piirtein voisi päätellä, että peligrafiikka tulee olemaan 19, aika liki samaa, mitä tällä hetkellä on 17 traileri. Siinä on John Deere. On se hieno, ei sitä pääse niin mihinkään. Mä en ymmärrä, tässä oli ihan rauhallista. Kukaan ravannut tässä niin varmaan puoleen tuntiin. Heti kun mä rupean tekemään video, niin tässä alkaa jumalaton trafiikki. Kaikki huutaa se, mikä kerkiää. Sori tästä vielä kerran. Great. Pakko ottaa hiukan takaisin. Ei mennä väärään suuntaan. Tosta. Tsiikatkaa tuota rakennusta. Tossa ovet aukeaa.
siellä näkyy kaiken näköistä pientä trafiikkia, liikennettä, muuta. Klassin, oliko toi klassi? On, klassin keruukone puuvillalle. Näyttäisi tulevan ainakin. Ja tossa meidän Facebook-yhteisössämme eräs jäsenistämme totesi tuon laivuetouhusta, että olisi ihan hieno, kun sekin pystyisi onnistus konsolilla. Mutta se onnistuu, jos konsolille saadaan nämä kaksi modia. Eli contractor modi ja helper admin ei ole tarpeellinen, mutta toi contractor modi. Avataan se. Siinä tulee nämä figurit sinne. Sä pystyt jokaisen figurin laittamaan omaan ajoneuvoon ja tablaturilla vaihtaa figuria ja ajoneuvoa sen mukaan. Kaikki saa yhtä aikaa töihin vaikka samalle pellolle. Eli periaatteessa, no joo, workeri, touhulla mennään. Mutta on ihan mielenkiintoinen, mä oon testannut tän nyt PC:llä pari otteeseen tän kontraktoriin. Ja pikkuhiljaa kun se alkaa tottumaan, että muistaa tapulla mennä eteenpäin, eikä hyppää aina pois koneesta tuolla ukolla, niin ihan kivasti workkii. Katsotaan nyt, mitä tää näyttääkö tää uusia modeja PC-puolelle tälle päivälle. Ilmeisestikään ei, mitä kello on, hiukan yli 6, eli ei ainakaan PClle tullut tänään mitään. Katsotaan nyt vielä tuolta Farming Simulatorin virallisilta sivuilta, mitä se näyttää. Mods. Ja PS4 Xbox One. Eli tällä hetkellä näyttää sillä, että ei sinnekään ainakaan tänne olekään tänne ainakaan ole päivittynyt mitään. Big M update. CSZ update. Siinäpä ne. Ja nuokin on tullut hylly. Mitäs toi nyt sitten kertoo? Ne on tullut viime viikolla nämä. 11.6. on tullut toi Big M. No ei mitään sillai ratkaisevaa ole tullut ainakaan siihen. Ja nyt on turha katsoa kanta CSZ. Katsotaan nyt sekin kumminkin. En ole kumminkaan saanut toimia niitä paria härveliä, mitä siinä on. Improved performance with multiplayer, fixed automatic loader, eli se ei ole vieläkään korjautunut toi paalihaarukan noi cover it. Eli se ei sieltä pääsee paadit läpi edelleen. Ja mun puolestani tää video saa päättyä tähän. Farming Simulator Group Suomi kiittää katsojia, kiittää kanavan tilaajia. Thank you for all subscribed and welcome back next time. Thank you.